Hei hei! Tänään meillä on vähän semmonen treenipäivä. Eli ui. Tarkoitus olisi nyt kaataa tai lyödä nämä jäljellä olevat auringonkukan varret. joo. Ja sitten myös maissivarret tässä itse asiassa, ne on niin missä lyhkäisiä seistää, mutta kyllä, siinä ei että... oikein ole, kaikki on vaan sellaista sörsseliä, kun ne on jo kertaalleen pakastuneet, mutta Ja keli on tämmönen harmaa se on ja raikas. tää harmaa vuoden aika. Joo. Mutta heitetään tai lyödään nämä nyt ensin kumoon ja sitten Sitten laitetaan ne peräkärryyn ja ne viedään vuohille. Nyt olisi kyllä tietysti ollut tosi fiksua tehdä tämä silloin, kun oli vielä lämmintää ja kuivaa, niin me oltaisiin oikeasti saatu aika paljon heinääkin tästä. Joo. Koska täällähän on tosi paljon. Minäpäs käännän tämän kameran. Tässähän on niin kuin tätä heinää ihan kiitettävästi seassa, niin oisan tästä jotakin saanut. Sitten meillä on tässä nyt jo tällaiset hienot olkipaalit, jotka me tullaan käyttämään katteena. Oho, ne jo versoileekin täällä. Ne luulee, että on kevät. Ne luulee, että on kevät. Mutta niin, ne on nyt tässä valmiiksi ostettuna ja hankittuna. Meillähän ei ole omaa olkea. Niin lyödään nämä kenoon ja sitten viedään heinät sinne vuohille ja toivottavasti saisi tänään kerättyä myös loput nuo keräkaalit, mitä tuolla on. Katsotaan tuolla kaukaisuudessa. Tässä on niin paljon kiviä seassa, että vaikka ollaan yritetty poimia niitä välillä pois. Ja nehän on loistavia painoja tonne muovin päälle, mutta tää on niin kivistä maata, että nousee koko ajan uutta kiveä. Niin joudutaan kyllä varmaan terottamaan meidän viikatetta tässä pian. Kyllä tässä hiki tulee. Kyllä. Tää on ihan valtava kaalikasa, vaikka on vaikea nähdä. Mutta on sitä vieläkin täällä, tämmöisiä pienempiä. Se voi olla, että kaali on vähän turhankin paljon tänä vuonna. Käynkö mä katsomassa, että olisiko tuo mönkijän akku nyt ladannut sen verran, että sais sen käyntiin. Käy vaan. Meillä on tässä näitä kekoja. Keräyspisteitä. Joo. Ei näköjään lähtenyt käyntiin. Tuossa meidän mönkiä.
Nu ska vi ta bort ett och jag ska bevisa att vi blir ganska långt ut. Well done! Melkein luulin, että tästä tulee vaan ylävartalotreenipäivä, mutta tuli myös reisitreenit. Napataan tämä vielä kyytiin. Tuo peräkärry tulikin yllättävän täyteen, niin nyt me koitetaan kuitenkin ottaa näitä lehtiä pois näistä kaaleista jonkun verran ja sitten laittaa vaan niin kuin ne hyvät osat tähän kottikärryyn, mutta vähän lehtiä alle suojaksi, kun tää ei ole kauhean puhdas kottikärry. Se, missä ei ole mitään kaalimatoja. No niitä aina voi olla, mutta ihanaa, kaalimatoja. No niin, kuoritaan nyt nämä. Kuoritaan, mutta puhistetaan nämä ja koitetaan saada ne täältä, ainakin nämä mitkä on jo nostettu tästä. Kyllä se tästä. Vaikka pitää ottaa nyt mönkiä käynnistyä, että saadaan tuo kasa tuosta vietyä sitten vuohille, mutta tämä kottikärryllinen näitä kaaleja saadaan kyllä vietyä sitten ylös. Vielä pitää pakata ne sitten paperiin ja laittaa sinne maakellariin. Osa pitää huuhdella kyllä. No osa joutuu huuhdella, mutta aika hyvin saadaan, kun otetaan nuo rungot kokonaan pois, niin ei jää sitä matokakkaa. Nom nom. Vois kanoille laittaa nämä, missä on matokakkaa. Joo, ja matoja. Joo. Ekstra protskua kanoille. Kyllä tässä on herkkua kerrakseen. Okei, nyt saatiin nuo kaalipäät vietyä autotalliin, koska rupesi pikkasen satamaan. Joo. Ja sitten myöhemmin saadaan tässä kääriä ne lehtipaperiin ja sitten viedä maakellariin niin kuin aiemmatkin kaalit. Sitten on vielä hommaa tuolla pellolla, eli pitäisi hakea ne auringonkukan varret ja Heti kun mönkiä käynnistyy. ja ne kaalilehdet, ne mitkä jäi yli. Joo. Oho. Niin sitten, katsotaan näkyykö se tuolla meidän just koivun takana tuo kärry. Siellä se nyt on laadukasta. Joo. Mutta niin, että sillä lailla. Nyt mä menen sisälle jatkaan mun hapanjuuritaikinaa, mikä on ihan varmasti nyt jo noussut sen verran, että mä saan vääntää itselleni leipää. Ja sitten ehkä mä paistan vähän kaalia ja sitten mä syön vähän hapankaalia sen hapanjuurileijoen kanssa. Tuo kuulostaa hyvältä. No sä voit katsoa sitten videolta. Mä ajattelin, että mä voin tulla syömään. No. Sä voit. Mä laitan sulle viestiä, kun on valmista. Wow, nice. Joo. Okei, eli nyt sisälle leipomaan. No. Pitää vähän vaivata tätä nyt vielä ja sitten vääntää se leivän muotoon. Tämä on ruisjuuri. Ruisjauho on tehty juuri, mutta sitten muuten tässä on kyllä vehnäjauhoja. En ole mikään mestari tässä hommassa, mutta hyvää siitä yleensä kuitenkin tulee.
Pistän tänne kulhoon. Pyyhkeeseen vähän jauhoja, ettei se juutu kiinni. Ja sinne vielä vähäksi aikaa kuhuamaan. Siirretään tämä nyt sitten tuonne. Sinne pikkunen leipänen. Sitten uuniin. No niin, sieltä se tuli. Annetaan vähän jäähtyä. Kahvitkin me juotiin jo. Ja ei muistettu kuvata sitä, mutta juotiinpa kuitenkin. Siinä on todistusaineistoa. Ja sitten me ollaan vähän puhdistettu tässä durraa. Mutta on tässä vielä tekemistä senkin suhteen. Mutta näin tuli leipä valmiiksi. Kai se pitää kohta leikata. Ei muuta kuin jatketaan ensi viikolla. Ai että.